Että on mitä on, sä sitten siitä tuhoat mitä tuhoat. Mm-hmm. Kanava ja auto. Loppupyöräytys. Hyvä. No niin, Jaakko. Aukkaakana, Jaakko. Aru. Onks nää kaikki Jaakko? Okei. Okay. Se on ihan sama. Sieltä ei pääse pois. Minuutti mennyt. Joat hulki kahdella. Anna työntää käyttäjä syvälle. No joo. Hyvä! Kunnan lantti on puristus. Pisteet tuli. 9-0. Jatkuu. Hyvin menee. Hyvä Usteri. Kahdeksan minuuttia! Ja otetaan yksi. Voittaja on selvinnyt tässä ruskean mustaperän sarjan 173,5 kiloa. Sarjan voittaja tänään Tuomas Kokkonen, GB-tyyppi Helsinki. Hyvä Jaakko! Ropea alle tälle ja Riku Hapulahti kahdenkin tai. Seuraava ottelun pari, tatuimme 4. Tuomas Niirinen, Jyväskylän Vaihtila ja Otto Hirvinen, Kuopion Grain Factory. Mitäs tänään syödään? Se on pizzaa, jos jalonen saa tämä jäljellä. Etäisyyden käydään myös koulutamilla. Tässä miesten sen vielä kirjoista on sekkuissa puolikilosarjassa. Ja finaaliin pisteen 2-0 etenee Lauri Rossinen, MMA Joensuu ja Emil Ordel pokkaista sarjan bronssia. Sitten Talebe 3, seuraavat herrat. Janne Rantoila, Pareto, Shishutsu Lahti ja Tobias Lindgren, Hilti Raaspori. Hyvä Jaakko! Runttaa vaan! Tulee! Hulksteri, 6 minuuttia! Semmonen viimeinen potku ja lantio, suoristus sinne. Oikein semmonen lantion pusku.
Jaakko Lupikko. Hyvä Jaakko. Ruskean muistutusarjan. Se aloittaa tätä duunia. Meidän ei ole pisteissä väliin. Jaakko Lippa, Jaakko. Elikkä lopetusta nyt. Pisteet tuli. 12-0. Puolet jäljellä. Katsotaan seuraava paikkateko. Ruskean mustavoitussarjan miehet alle 73,5 kiloa. Medal ceremony for brown and black gold men under 73,5 kilograms. Tänään bronssia saavat bronze medalists Dean Starvonen MMA Team 300 ja Toni Isomäki MMA Imatra. Töitä vaan Jaakko nyt! Alta töitä, alla töitä! Se 30 jäljellä. Se kaatuu selälle. Kaatuu sinne just niin. Nils Tarvonen ja Toni Isomäki. Bronssin mitalit. 4 minuuttia Jaakko. 10. Henkee vaan. Nyt on 12 takana. Jaakko. Toni Isomäki. Tuletko palkintojen jakoon? Tai Jaakko kunnon otteen. Lupaa Mirkka vaan kiinni. Hyvä hukke. Ole kättä, hyvä. Kierro vaan, kierro vaan. Tänään hopealle Riku Hapulahti, Laaren Gentay. Silver medalist Riku Hapulahti, Laaren Gentay. Tuomas! Tuomas! Hyvä Jaakko! Katkone! 3,5 minuuttia hukki. Onko Toni, Toni Isomäki ja paikalla? Ja sarjan voittaja, the gold medalist, Tuomas Kokkonen, GB10 Helsinki. Ja annetaan näille mitalisteille raikuvat aplodit. Please give applause to the medalists. 2,5! Tarkkana vaan! 10! Ja vielä kuulutko Suomesta avoimista sarjoista. Tänään otelleet ottelijat. Jos haluat huomenna vielä jatkaa urakkaanne, niin käykää ilmoittautumassa punnituspisteenä huomisiin avoimiin sarjoihin. All the fighters that want today, if you want to participate tomorrow's open weight categories, please enroll in a way in. 2 minuuttia Jaakko, hyvin menee, jatka vaan. Hyvä Ulster. Puolitoista minuuttia! Ilanteen puoltaan virsaa!
hyvän oman. Hyvä Ulsteri, minuutti jäljellä! Joottelun päättyy turun 4. Siellä voittaja on Thomas Kirnen. Se ottelun ottamille Pisnik, Neseri, Pei, Senteri ja Aki Voitenpäki, Tampereen Jutsi Koulu. Ani Hulkki, 25 sekkaa! 10! Ja tämä tiukka semifinaaliottelu tällä 2 päättyy. 3 sekuntia. Pissuorituksia ei nähty. Yhden on turvin finaaliin etenee Ville Heikkonen. Polaris Ritsutiin ja toimintoimisille Brossi. Seuraava ottelu kakkosta meille Jani Salmi, Kevekyn ja Joonas Kuusi Autti, Koskelan Paikla. Ja ykkösen tämmöllä finaaliin menee Jaakko Huuntunen, numero 1.